Hyvää iltaa kaikille. Se on oikeesti tuolla se teksti, ei tarvitse opetella ulkoa. Meilläkin tulee silmi, meillä on sellaiset niin silmälappupiilolinssit, missä koko ajan juoksee teksti. Upea ilta tulossa. Samilla se muistaa koko ajan, kun ne juoksee minun ne tekstit. Minun nimeni on Pamela tuolla. Kyllä, kuulostaa hauskalta. Mitenkäs, onko näyttelijöillä usein niin, että jää sitten suustaan kiinni? Kukaan muu ei jää suustaan kiinni kuin kalat. Ho!